Oikein hyvää huomenta kaikki ihmiset. Tänään on sunnuntai, viikon pyhin päivä, 12. päivä helmikuuta 2023 ja tässä tulee Apadoc. Tänään mä olen omimmalla alallani, se mihin olen eniten paneutunut, se mitä olen eniten epävirallisesti ja virallisestikin opiskellut, se mikä minua eniten kiinnostaa. Toki meikäläistä kiinnostaa monet asiat, mutta tämä erityisesti, ja jos katsotaan sitä, mistä eniten olen puhunut viimeisen 15 vuoden aikana, on sisävesien suojelu, järvivesien suojelu, niiden tilan seuranta ja kehitys. Se on sydäntäni lähellä edelleenkin, vaikka tänään 2023 olen järvivesiemme suhteen pessimistinen ja voin vain todeta, että upea suomalainen aarre on hukattu. Nykyinen sukupolvi ei tiedä, minkälaista on puhdas järvivesi. Edetään tässä ja nyt, katsellaan vesiä tässä ja nyt. Mutta se, minkä takia nyt teen tämän, niin mä olen tavallaan hyvilläni vertaistutkimuksesta, lähdeaineistoineen, isosta, varsin massiivisesta. Se on julkaistu englanniksi, englannin kielellä suomalaisten tutkijoiden toimesta tammikuusta 2023. Se on siis vertaisarvioitu kirjallisuuskatsaus, ja se on kaikille ihmisille avoimesti saatavilla Forest Ecology and Management-sarjassa. Ja siitä sen verran, että sen otsikkohan on, tämä on ihan uusi, Reviewing Petland Forestry. Implications and Mitigation Measures for Freshwater Ecosystem Browning. Ja nyt, hyvät ihmiset, poikkeuksellisesti, hyvin poikkeuksellisesti, mä luen tämän suomenkielisen tiivistelmän, joka on juuri julkaistu, koska se kertoo juuri niistä se kertoo juuri niistä asioista, mitä minä olen pitänyt viimeiset 15 vuotta yllä. Kysymys ei ole minunkaan mielestä ollut pitkään aikaan yksittäisistä syistä, vaan koko asiassa on systeeminen virhe. Mä luen nyt tämän jutun teille. Tämä vertaistutkimus on Luken ympäristökeskuksen, Suomen ympäristökeskuksen julkaisema, vaikka rahoitusta on tullut muualta tähän tutkimukseen ja tutkijat kaikki eivät ole Luken palkkalistoilla suoraan. Tämä on päivätty 10. päivä helmikuuta 2023, eli tämä on aivan uunituore. Mä luen tämän ja saatan tunnekuohussa mahdollisesti jotain sanaa tai yksittäistä asiaakin kommentoida, mutta on otsikoitu näin, että missä oikeastaan on se jo, mitä mä tuossa johdannossa sanoin. Nykyinen metsätalouden vesiensuojelu ei vähennä vesistöjen tummumista. Systeeminen muutos tarvitaan. Ja tämä on Luonnonvarakeskuksen ja Suomen ympäristökeskuksen tekstiä. Tämä lyhennelmä tuosta englanninkielisestä vertaistutkimuksesta. Vesistöjen tummumisella on useita haittavaikutuksia niin vesistöjen ekologiaan kuin ekosysteemipalveluihin. Tuoreen kirjallisuuskatsauksen perusteella perinteinen metsätalous turvemailla lisää vesistöjen tummentavan orgaanisen hiilen kuormitusta, eivätkä mitkään vesiensuojelumenetelmät estä liukoisen orgaanisen hiilen kulkeutumista vesistöihin. Tarvittaisiin nykyistä monipuolisempia metsänkäyttömenetelmiä,
jotta turpeen maatumista voidaan hillitä ja kuormituksen syntyä ehkäistä. Alaotsikko. Perinteinen turvemaiden metsätalous lisää vesistöjen tummumista. Mähän olen käyttänyt filmeissäni sanaa suo- ja metsätalous. Turvemaavaltaisilla alueilla on luonnostaan tummia humuspitoisia vesistöjä. Viimeisten vuosikymmenien aikana vesistöjen on kuitenkin havaittu tummuvan entisestään. Kansainvälisessä vertaisarvioidussa kirjallisuuskatsauksessa, johon äsken viittasin, englanninkielinen, tarkasteltiin perinteisen kiertoaikaan perustuvan turvemaametsien tasaikäiskasvatuksen vaikutusta vesistöjä tummentavan hiilikuormituksen lisääntymiseen. Siis tasaikäiskasvatuksen. Lisäksi arvioitiin nykyisten vesiensuojelukeinojen vaikutusta orgaanisen hiilen pidättämiseen. Lainaus, suomennos. Turvemaiden metsätalous on merkittävä paikallinen tekijä vesistöjen tummumisen taustalla. Ojitus, avohakkuut ja maanmuokkaus lisäävät humuksen kulkeutumista vesistöihin. Samaan aikaan mitkään tällä hetkellä käytössä olevat metsätalouden vesiensuojelumenetelmät eivät pysty pidättämään liukoista orgaanista hiiltä. Lainaus loppu. Kertoo erikoistutkija Laura Härkönen Suomen ympäristökeskuksesta. Ja sitten Sakari Sarkola. Laajamittaisilla soiden metsäojituksilla on onnistuttu lisäämään merkittävästi puun tuotosta ja sillä on huomattava taloudellinen merkitys. Samalla tehokas kuivatus ja tiheät ojaverkostot ovat edesauttaneet raudan ja orgaanisen hiilen huuhtoutumista ja kulkeutumista vesistöihin. Näin siis Sakari Sarkola Lukesta. Sitten alaotsikko. Tummumista torjuttava metsätalouden toimintatapoja kehittämällä. Kirjallisuuskatsauksen perusteella jatkuvapeitteiseen metsänkasvatukseen siirtyminen voisi vähentää humuskuormitusta, kun vedenpinnan vaihtelusta johtuva turpeen maatuminen vähenisi ja kunnostusojituksen tarve pienenisi. Lisäksi tulisi vähentää valuma-alueiden ja vesistöjen välisiä veden virtausreittejä ojia patoamalla sekä soita ja purouomia ennallistamalla. Sitten lainaus. Turpeen maatumisen vähentäminen ja valuma-alueen vedenpidätyskyvyn parantaminen ovat avainasemassa vesistökuormituksen vähentämisessä. Kuormituksen synnyn ennaltaehkäisy on tehokkainta vesiensuojelua. Mä toistan. Kuormituksen synnyn ennaltaehkäisy on tehokkainta vesiensuojelua. Mä kommentoin tässä sen verran, että meillähän yritetään sitten niihin seurauksiin vaikuttaa. Se on kun mentäisi persi edellä puuhun, kun pitäisi niihin syntymekanismeihin vaikuttaa. Siis kuormituksen synnyn ennaltaehkäisy on tehokkainta vesiensuojelua, sillä liikkeelle lähtenyttä hiilikuormitusta on lähes mahdotonta saada kiinni yksittäisillä vesiensuojelurakenteilla, toteaa tutkija Härkönen. Tummumisella on merkittäviä negatiivisia vaikutuksia vesistöjen ekologiaan, minkä vuoksi sitä on pyrittävä torjumaan. Tummuminen muuttaa veden valaistus-, lämpötila- ja happiolosuhteita, joissa tapahtuvat muutokset heijastuvat vesistöjen eliöyhteisöihin. Pieneliöstöön, kalakantoihin, kasveihin, kaikkeen. Lisäksi tummuminen lisää vesistöjen hiilidioksidipäästöjä, vaikuttaa raakavedenottoon ja käsittelyyn sekä vesistöjen virkistyskäyttöön. Nämä on sellaisia asioita, joille tulevaisuudessa pannaan iso hintalappu. Virkistyskäyttö, raakavesi. Me ei vielä ymmärretäkään sitä. Ja sitten vielä väliotsikko tähän. Vesistöjen tummumisen torjunta huomioitava metsäpolitiikassa. Mikään yksittäinen tekijä ei selitä laaja-alaista vesistöjen tummumiskehitystä. Lisääntyneen humuskuormituksen taustalla
on maankäytön ohella ilmastonmuutoksen myötä kohonnut lämpötila ja runsaammat sademäärät ja valunta. Tästä valunnasta mä haluaisin sanoa sen verran, että siellä tarkoitetaan sitä sadannan määrää, joka putoaa maaperään ja aiheuttaa sitten valuntaa vesistöihin. Nythän on niin, että kun 150% lehvästöön, puiden lehvästöön osumasta sateesta haihtuu, 50% valuu maahan ja siitä 50% juuristot ja muu pystyy nielemään 25% vai 25% sitten menee muualle tai imeytyy. Mutta kun ei ole sitä latvustoa, esimerkiksi harvennushakkuissa ihan rannoilla, niin silloin käy niin, että kaikki se vesi, sadevesi tulee maaperään ja siitä tapahtuu sitten valuntaa vesistöön. Lisäksi tummumiseen vaikuttaa teollisuuden ja energiatuotannojen päästöjen laskusta johtuva happaman laskeuman väheneminen. Suomessa erityisesti turvemaiden maankäytön vaikutus voi kuitenkin olla paljon aikaisempia arvioita merkittävämpi. Sitten Sarkolalta lainaus. Vesistöjen tummumisen torjuntaan tulisi pyrkiä vaikuttamalla kansallisella tasolla niin metsäpolitiikan kuin ohjauskeinojen ja kannustimien avulla. Myös parempien vesiensuojelumenetelmien kehittämistä tarvitaan. Ja sitten tähän lopuksi vielä taitaa olla viimeinen alaotsikko, kestävää maankäyttöä ja ilmastoviisaita ratkaisuja. Tämä kirjallisuuskatsaus tehtiin osana systeemi hiilihanketta. Mä oon sitä seurannut pitkin sen kehityskaarta. Ja tämä systeemihiilihanke on rahoitettu maa- ja maatalousministeriön hiilestä kiinni ohjelmasta. Hankkeessa tuetaan ilmastoviisaiden ja moniarvoisten ratkaisujen käyttöönottoa valuma-aluetasolla ja tuotetaan tietoa maankäytön vaikutuksesta valuma-alueen ja vastaanottamien vesistöjen hiilivirtoihin. Ja tämä hanke tuottaa tai sitten sen pitäisi tuottaa toimintaympäristön muutoksia ennakoivia ratkaisuehdotuksia, joilla maa- ja metsätaloutta ja muuta maankäyttöä saadaan sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä suunnattua ilmasto- ja vesistökestävämmäksi. No, mä sanoisin edelleenkin, että hyvät ihmiset, me ollaan tässä 30-40 vuotta myöhässä, mutta mä ymmärrän sen vielä 60-luvullahan jätevedet ja teollisuuden päästöt laskettiin vesistöihin. Muutos on ollut valtava, mutta nyt meillä on uusia uhkia, uusia todettuja vesistöjen uhkatekijöitä, mikromuovit, lääkejäämät, hormonit, niiden vaikutusta esimerkiksi kalatalouteen maailmalla tutkitaan tällä hetkellä erittäin kiivasti ja on jo ensimmäisessä tutkimuksessa saatu selvää siitä, että esimerkiksi tällä hormonisaatiolla on merkitystä biologisen organismin lisääntymismekanismeihin. Pessimistinen olen myös siinä mielessä, että pitää muistaa, että jonkun järven valuma-alueineen, koska se vaatii se järven ekologisen tilan parantaminen, myös sen valuma-alueen parantamista, niin mä sanoisin, että tämä järven tilan parantaminen, se vie yhtä paljon aikaa kuin on se prosessi, se saastumisprosessi kestänyt. Mutta nyt näiden uusien uhkien kautta se aika on jopa pitempi. Mutta toimeen pitäisi tarttua. Ihan sieltä käytännön tasolta. Ihan niinkin naurettavista asioista, monien mielestä naurettavista, että kun siima katkaistaan vieheestä, niin se pätkä heitetään järveen. Miettikää. Tai käytetään styrokskohoja tai muovinaruja tai muuta vastaavaa, kun puhutaan mikromuovista. Samoin pitäisi nyt välittömästi lopettaa sellaiset tuet, jotka edesauttavat järvivesien saastumista. Meillä on ollut tämmöisiä kemeratukia, ojastojen uudistus, perkauksia on tehty veronmaksajien rahoilla. Ne pitäisi välittömästi lopettaa. Samoin pitäisi suunnata varoja. Tuossa tutkimuksessakin puhutaan tämmöiseen
kannustinpuoleen, että pystyttäisiin maanomistajille korvaamaan sitä, että he käytännössä pystyisivät vaikuttamaan siihen, että tehtäisiin sellaisia suo- ja metsätaloustoimia, jotka eivät näitä vesistöjä vahingoittaisi. Tämä tutkimus, englanninkielinen pitkä tutkimus, se on tosiaan luettavissa. Mä en tiedä, mistä se löytyy. Mä voin laittaa tähän filmin alle linkin siihen, niin saatte lukea sen. Mä lupaan, että mä en ihan hetkeen tee tällaisia yksin puheluita. Mä en ole mikään Lasse Pöysti, joka takavieressä lukee jonkun sadun. Mutta tämän asian tärkeyden vuoksi mä halusin tämän kuitenkin nyt teillekin tässä lukea. Kiitos, että jaksoitte katsella ja kuunnella.